Joo, mutta olemme aika hyvin kirinneet tässä. Alussa oli ennuste, että menettäisiin 4 paikkaa. Että tässä nyt on Helsingissä ja tuolla Vaasassa vielä menetystä tämän laskelman mukaan, mutta toivossa vielä elää. Mistä tämä 2 paikan tappio, jos tuo ennuste näyttää oikeita tuloksia, niin mistä 2 paikan tappio johtuu? No sitä on tietenkin hyvin vaikea vielä tässä vaiheessa, kun ei ole sen tarkempia lukuja, mutta Helsinki on aina meille hankalaa ja viimeisen tiedon mukaan Jon Donner olisi ensimmäinen varalla, että katsotaan, jos vielä tässä tilanne muuttuu. Mikä merkitys on sillä, että olette olleet hallituksessa ikään kuin puolueena puolihiljaisena yhtiömiehenä? Minä en usko, että sillä välttämättä ole merkitystä. Kyllä kai tämä niin sanottu pääministerikisa on vaikuttanut meillekin ja aivan erityisesti Helsingissä.